Suomen Palloliiton Keski-Suomen piiri järjestää muun muassa tätä taustalla näkyvää Kaikki pelissä koulujalkapallotapahtumaa, joka on tällä hetkellä kerännyt Palokan tekonurmelle yli 1000 alakoululaista. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Suomen Palloliiton Keski-Suomen piirin toimintaan. Tervetuloa mukaan! Suomen Palloliiton Keski-Suomen piirin nuorisopäällikkö Timo Hämäläinen. Me ollaan nyt täällä Palokan tekonurmella ja täällä on hirvittävä määrä nuoria ihmisiä. Mitä täällä tapahtuu? No, täällä on tämmöinen Suomen Palloliiton Kaikki pelissä koulujalkapallotapahtuma menossa, joka on suunnattu alakoululle 1-6 luokkalaisille. Ja täällä Palokan tapahtumassa on tästä Palokan ympäristön kouluista 45 luokkaa, noin 1000 lasta pelaa päivän aikana jalkapalloa. Ja mistä tässä pelataan sitten? No, tässä ei pelata mestaruuksista eikä sijoituksista, vaan siitä, että liikunnan riemusta, että lapset pääsee liikkumaan ja juoksee pallon perässä. Mahtavaa. Tämän tapahtuman lisäksi, niin minkälaista toimintaa on Suomen Palloliiton Keski-Suomen piirillä? No, Keski-Suomen piiri järjestää kilpailutoimintaa ja näitä päiväkotikoulujalkapallotapahtumat. Varsinainen jalkapallon harrastamistoimintahan tapahtuu meidän jäsenseuroissa, joita on tällä hetkellä 49 kappaletta. No, siinä on jo monta eri seuraa, missä pääsee sitten harrastamaan jalkapalloa. Minkälaista muuta toimintaa sitten teillä on? No, piirihän järjestää koulutustoimintaa omalla alueellaan, valmennuskoulutusta, seuratoimijoiden koulutusta, joukkuejohtajan huoltajakoulutusta sekä ehkä edunvalvonta olosuhdeasioissa. Piiri toimii aktiivisesti seurojen ja kuntien kanssa, yrittää saada jalkapallo-olosuhteita paremmaksi. Aivan. No, mitenkä kuvailisit tätä Jyväskylän seudun jalkapallohenkeä? Minkälainen paikka tämä on futiksen pelaamiseen? No, voi sanoa, että Jyväskylässä jalkapallo on mennyt viime vuosina erittäin voimakkaasti eteenpäin. Eli ehkä parhaimpana on JJK Jyväskylän veikkausliigapaikka, joka toi tämmöisen keulakuvan koko lajin harrastajille koko piirin alueella. Naisten puolella Jyväskylän pallokerhon naiset pelaa ykkösessä. Ne on tämmöisiä esikuvia tytöille ja pojille. Harrastajamäärät meillä on kasvanut täällä Jyväskylän alueella hyvin voimakkaasti muutaman vuoden aikana. Samoin täytyy Jyväskylän kaupunkia kiittää, eli olosuhteetkin on suhtkot hyvin tullut perässä. Niin, täällä löytyy niin kuin esimerkiksi täältä Palokasta tekonurmia sitten, tai täällä löytyy tuolta keskustan tuntumastakin pari paikkaa, missä pystyy. No, me Jyväskylän alueella on hyvin tekonurmia. Meillä on Vehkalammalla 2, Säynätsalossa on, Korpilahdella on. Oliko se vielä muualla? En muistakaan. Mutta nämäkin on ihan riittämiä. Vaajakoskella Jyskässä on. Nonni, mahtava juttu. Ja nämä oli ihan läpi vuoden käytössä. No, pääsääntöisesti ne on kevästä. Aikaisin kevästä, myöhäisen syksyyn, riippuen sääolosuhteista. Vehkalammella on lämmitettävät kentät, joita toista lämmitetään sitten yleensä tuossa helmikuun, maaliskuun. Toinen kenttä tulee käyttöön. No. No, mitenkä ohjeistaisit semmoista henkilöä, kuka vaikka miettii vielä, että lähtisikö pelailemaan futista, että mitenkä innostaisit mukaan? No, varmaan, jos puhutaan ihan lapsista, niin varmaan vanhempien kannattaa käydä vaikka meidän Keski-Suomen piirin sivuilla, se löytyy jäsenpiirissä meidän jäsenseura. Teettiä omalta alueeltaan seuraa ja käydä seurojen nettisivuilla tutustumassa. Ja toimintaahan on seuroilla kaiken ikäisille, pienille lapsille on kortteliliikaa, pallokouluja, jalkapallokouluja löytyy, jos ne pääsee hyvin helposti aloittamaan ja tutustuu lajiin. Sitten myös aikuisille on harrasteryhmiä, joissa voi käydä ihan pelaamassa ilman mitään lajikokemusta taustaa. Piiri järjestää kaveri- ja työpaikkaporukille puulaakia, johon pääsee hyvin helposti mukaan pelaamaan, eikä vaihtoehtoja kyllä löytyy. Ja sieltä vaan Palloliiton sivuilta katselemaan sitten. Kyllä, ja yhteystiedot ja jäsenseurat. Sieltä löytyy pitkä lista. Teillä oli 49 kyllä. Jäsenseuraa täällä. Mitenkä, Timo, kuvailisit jalkapalloa harrastuksena? No, jalkapallo on maailman suosittu urheilulaji. Ja joku on sanonut, että maailman suosittu leikki. Eli sitä on helppo harrastaa, siinä on helppo tulla mukaan. Vaatii halua liikkua kaveriporukassa, kun joukkueen lajista on kyse. Eli siinä tulee tämä sosiaalinen puoli mukaan. Varusteiden osalta se on aika helppo laji, kun itse asiassa jalkapallokengät voi olla ehkä niin kuin tärkein varuste, mutta
Jossain harrasteporukossa pärjää varmaan lenkkareillekin, mutta ja säärisuojat on semmoiset pakolliset suojat. Muuten niin kuin varustepuolelta ei tarvitse, että silleen helppoa aloittaa harrastus. Joo. No, sanoit, että jalkapallo on just joukkuelaji, niin minkälainen on niin kuin paras joukkuepelaajan ominaisuus tai mikä on tärkein joukkuepelaajan ominaisuus? No se varmaan riippuu ihan millä tasolla pelaa, mutta no yleensä joukkueurheilussa niin sellaiset pelaajat, jotka osaa ottaa toiset huomioon, toisaalta osaavat olla kentällä tarpeeksi itsekkäitä välillä, että uskaltavat tehdä omia ratkaisuja. Ja joukkueurheilussa on tärkeää se, että minkälaisia persoonia joukkueessa, minkälainen yhteishenki on. Että mitä parempi yhteishenki, niin sen mukavampaahan se harrastaminen on. Aivan. Siellä voi tsempata yhdessä ja ottaa ne voitot ja sitten tappiotkin vastaan. Kyllä. Mahtavaa. No, entäpä sitten sellainen tyyppi, kuka ei vaikka ole hirvittävän vielä ketterä jaloistaan, niin mitenkä hänen kannattaisi aloittaa jalkapalloharrastaminen? No varmaan iästä riippuen etsiä semmoinen ryhmä, jossa on samantasoisia, on sitten lapsi tai aikuinen. Eli meillä löytyy seuroilta, on tosiaan tämmöisiä harrasteryhmiä, jotka harjoittelee vähemmän. On näitä aikuisten harrasteryhmiä, jotka harjoittelee muutaman kerran, joiden taso vaihtelee hirveästi. Eli löytää sen oman tasonsa ensimmäisessä, josta aloittaa, tutustuu lajiin. Ja sitten kun innostuu, harjoittelee enemmän ja sen jälkeen löytää sitten sen oikean tason, on se sitten kilpailullinen taso tai harrastetaso, missä tykkää olla ja kokee tai saa paljon onnistumisia. Siitähän se on kiinni. Minkälaista peruskuntoa jalkapallon harrastaminen vaatii? No, jalkapallo on fyysisesti monipuolinen laji, eli tarvitaan tällaista peruskuntoa, jossa niin kuin, että jaksaa juosta ja sen lisäksi siinä tarvitaan nopeutta, koska tehdään spurtteja ja hypätään ilmaan, ponnistusvoimaa tarvitaan ja nyt tulee erittäin monipuolista kehohallintaa, koska keho joutuu tulee äkkikäännöksiä, pysähdyksiä, jotka vaatii tällaisia motorisia taitoja. Aivan. No, tällä hetkellä tosiaan täällä Palokan tekonurmella on käynnissä kaikki pelissä kilpailut, niin voisitko kertoa tästä tapahtumasta vielä pikkusen enemmän? No, tämä on tosiaan alaluokille 1-6 luokille suunnattu tapahtuma, jossa niin kun luokat tulee pelaamaan meille, tarjotaan tietty määrä otteluja, 3 ottelua. Tytöt pelaa ensin vastakkain, sitten pojat, tytöt ja pojat, 5 minuuttia. Ei tehdä sarjatalokuita, ei päätä mestaruuksista. Tämmöinen kynnys madaltuu siinä, että uskaltaa mennä kentälle pelaa, koska siellä on paljon lapsia, jotka ei välttämättä ole jalkapalloharrastus mukana, mutta tämä rohkaisee niitä ainakin liikkumaan. Ja pallo on siitä mukava laji, että sen perässä on mukava juosta.